Nyt. Moikka moi, tällä Finkeksi ja Miku 98. Joeli. Tänään yhteistä Skyblockia vihdoin. Mä menen tekemään tätä ihmeen Cobblestone virtaseinää. Ei kun... Virtaseinä. En mä tiedä mitä. Yes. Mä en tiedä Mikä mitä on mä puhun. Cobblestone virtaseinä? En mä tiedä, mutta mä teen tätä Cobblestone tiet siis. Piti sanoa. Uusi keksintä. Cobblestone virtaseinä. Jaa. Jee! Mä keksin aina kaikkea jännää. Älkää ihmetelkö missä mä oon. Mä oon taidemuseossa. Täällä tehdään. Allu! Apua. Mitä? Ei mitään. Miku, Mitä? moi. Moi. Mua pelottaa. Miks? Ei mua oikeesti pelota. Joo. Tosta noin. Niin paljon sitä tää koplea tarvita. Paljon vielä. Paitsi että mä myin ne. Mihin sä ostit? Dirtti. No mä oon hakkamassa jo 6, mulla on 7. Mä tarvin niinku dirttiä kans tohon nää. Tehdään se pelkästään koplesta. Niin mä tarkoitan, että siinä voisi tulla myös... Ei kun ei oo. Ei mitään unohda. Niin mitä ois tullut? Niin mä ajattelin, että siinä tulee farmi, mutta siinä tulee se mops-juttu. Se, että pystyy hakkaamaan mobein. Niin et, sinne Hei. farm samaan. Tossa pikaksi jos haluat hakata kiveä. Mä voin Joo. mennä tekemään tätä. Joo. Mulla on 10. Onko? Tehdäänkö tästä isompi vielä? Tee leveämpi sillä niinku Kuinka monta? 3. enemmänkin. Ok. Sillä, että siellä on paljon tilaa. No mä saan nyt tän... No en mä ihan saanut. Mulla oli vaan 10. Farmikki alkoi kasvaa jo. Mä teen täällä näin tie Mitä? ylös. Mä teen yhden jutun tänne ylöspäin. Alaspäinkin vois tehdä jotain vielä. Tehdään nyt ylöspäin. Joo, tehdään vaikka sinne Cobblestone 2 generaattoria. Joo, ja sitten vaikka toi, no farmi. Juu. Mä oon jumissaan. Oh shit. Mä oon idiootti. Paljon sulla oli? Ei muuta kuin rikkinäinen kivihakku ja sitten toi me 5 tai jotain 6 Cobblestone. Mä en kattonut tarkkaan. Ei se niin. Ei niin maailman loppu ollut sentään. Mutta oli se silti tyhmää. Ei sille voinut mitään. Ei voinut mitään. Tee. Sä vaan hyppäät ihan iloisesti. Jee! Ei sille voinut mitään, sä tipuit. Mm. Nyt kävi surullinen asia. Mm. Miku kuoli. Nyt mä tulin takaisin. Miten? I'm God. Ai epäilyttävää. Tulin takaisin. I am God. 3 minuuttia mennyt tätä hienoa videota. Mm. Tämä ei edes ole totta. Tämä on junta. Jee. Teen videota. Tämä on unta. Mummo Nino iloisella. Mummoni katsoo ja on ainoa supaajani. Se on aika jännää varmaan. Mummo supaisu. Jee. Joku mummo supaamu. Se what? Sille on joku, siinä lukee Eila mummi. Noin, annaks koplaa? Paljon. Paljon. Hitto. Me ollaan huumediilereitä. Kople on huumetta. Mä syljen sul... Mä oksensin sun päälle. Hehe. Hehe. Mm. Mut se oli kople sen kiveä oksentaa. Aika Mitä? loo. Joo, kiviä oksenen. Vähän pelottavaa. Mitäs joku ihminen oksentais kakkaa? Ai niinku se söi sitä eilen. Ehkä sen takia. Pertti syö kakkaa. What? Kuulet, et... Mitä sä teet? Mä oon kaktuksen. Mä oon pilvessä. Iskä, mä pääsin pilveen. Kato nyt, kato. Mm. Ei se pilvi katoa. Anna koplee. Annas kople. 3. Itsemurhapommitusta.
Tai yllättävästi lagaa edes. No se on hyvä, ettei lakaa. No ei mulla muuten kakaa tee vittu, et niin ei lagaa. Ihan sama. Mä tuun kyykkiä tähän, että mä saan kopleen. Ei se haittaa. Ei sulla kople. Jee, mä sain 3 kopleen. Nyt mä oon iloinen. Mä vaan pidän näppäin pohjassa enkä tee muuta. Paitsi että ohtaan ehkä kokkaa. Mä myyn nyt taas hypät alas. Oot tuolta vedestäkin niitä. Mitä vedestä? Koplee. Mä otin just. Ok. Mä teen nyt tätä silleen, että minä hyppään täältä alas. Täällä on aika paljon Tai kopleita. silleen, että mä juoksen siitä alas. Mulla on nyt 16, mutta mä hakkaan varmaan sitäkin. Oho. Mä varmaan käytän nää itteeni nää, mitä mulla on 16. Ui vittu! Mitä nyt tippuu? Coca-Cola nippu. Kato, siinä on 8 kappalea sulla. Kiitos. Olet niin antelias. Mä annan mun pippelin sulla. Jee, olet antelias. Hyi. Totta. Ehdotus oli. No ei. Tuuks hakkaa täältä ylhäältä 2 virheblokkia? Miku. 98. Mitä? Virhetekijä. Siis Mhm. yhden. 2. Miku. Sä oot sille. Mitä isä? Turvakynne. Yrittää nukkua. Onks sul kiviä? Ei, kuinka monta kiveä tarvii laavaa? 3. Aina 3 kiveä. Mä en tiedä, mä katon just. Osta mulle laavaa. Kui? Isi, osta mulle laavaa. 32 stäkki. Puoli stäkkiä. Au. Jee. Kallista puuhaa. Pystyykö tekemään ikuisen laava? Ei. Jos pystyis? Aika fail. No se on aika lola. Onks tikkuja tuolla? On mulla tikuja. Mä laitoin ne Ai, tonne. Tee mulla kivihagu. No, mä saan vaan yhden. Onko sulla mennyt oma rikki vai? Ei. Oota. Ei oo, mitä sä teet eikä? Onko se F2? Mä otin kuvana. F8. No niin, nyt tuli. Nyt tuli tää hidastus. Tässä on Mä paikka. ajattelin viedä tän ylös ne. Tänne. Minkä? Silleen, että nää laavat. Joo. Ja ne, et tehdään niinku 2 grenelaattolia. Generaatoria. Niin. Generatori. Nyt me tarvitaan koblestone. Hyppäsin alas. Niin, eli... No, me joudutaan pitää ne vielä vähän aikaa. Eli Joo. tuohon blokki, tuohon. Feilasinko? Et. Jee. Mä en tehnyt sitä tolle aluksi. Miten? Mä tein niinku silleen, että mä laitoin veden ja sit ei kun laava, niin sit äkkiä vedä. Tai silleen, jos se on jäänä, mä pistin jää. Sit laava, sit äkkiä hajotin vedä. Ei kun se ei jäänyt. Ei vettä voi hajottaa. Hajotan veden iskään. Ois aika pro. Jee. Atomin tuhoaja. Mitä muuta tähän liittyy? Mä laajennan tätä cobblestone paikkaa. Mutta vois tehdä slabbeja, niin niistä pystyis tekemään paljon paremmin. Mm-hmm. Hop. Hui. Aina on niin lähellä. Mä tuun tän puolelle hakea kiviä, jos löytyy. Jee, mä sain kiveä. Kivet kyllä. Tänne päin pitää leventää. Miskliik. Kohta tulee yö ensin mennä hakkaa tuolta noi tulevat zombit. Onks teet muuten miaka itselleni? Mutta onks sulla kiveä? Vähän niinku tästä. 2. Mä menen hakkaa sua. Mut mä lopetan ihan just.
Se olisi varmaan tältä kertaa Moro.